Hai. Olet valinnut Kristnarin Overlock-koneen Kristna 788. Ja olet nyt luultavasti hyvin innoissasi siitä, mitä kaikkea voit tehdä upealla uudella koneellasi. Olen Manu Kyrlisiltä ja olen itse asiassa 20 vuotta keskittynyt lähes yksinomaan Overlock- ja peitetikkikoneisiin. Pidän kursseja ympäri maata Hampurin ja Zyrikin välillä ja muutaman vuoden ajan on ollut myös Kyrlis-videoita. Kyrlis-videoiden erikoisuus on se, että otan tietenkin kaikki kursseilla esiin tulevat kysymykset ja aiheet mukaan videoihin. Että näet kaiken hyvin tarkasti, aivan kuin seisosit vieressäni oikealla kurssilla, emmekä leikkaa pois, kun tulee vaikeaa, vaan pidämme kameran päällä vielä ekstraa. Sille juuri ne asiat, jotka meille tapahtuvat täällä kuvatessa tai tietenkin myös yksityisesti ommellessa, tapahtuvat tietenkin myös sinulle kotona. Opastan sinut kerran läpi koko koneesi, eli katsomme, miten pujotat langat siihen tarkasti ja vaihdat pujotusta. Katsomme neulojen ja langan aihetta. Katsomme, mitä saumoja voit tehdä ja aloitamme mukana tulevilla tarvikkeilla. Laatikostasi olet löytänyt ensinnäkin käyttöohjeen. Tämä käyttöohje on tärkeä, koska siitä löydät aina nopeasti kaiken tarpeellisen tiedon ja voit helposti tarkistaa asioita. Vaikka olisit menossa ompelutapaamiseen tai ystävän luo, pakkaa käyttöohje mukaan, niin voit olla varma, että saat jokaisen pienenkin asian ratkaistua ja säädettyä. Sitten sinulla on tarvikkeessasi pinsetit, jotka auttavat sinua erityisesti langoituksessa. Sinulla on tämä pieni kuusiokoloavain, jota tarvitset neulojen asettamiseen ja poistamiseen, pois ottamiseen. Sitten sinulla on ruuvimeisseli, jota tarvitset pistolevyn irrottamiseen, jos haluat puhdistaa sen alta. Sinulla on sivelin kaiken harjaamiseen, mutta se auttaa myös neulojen asettamisessa. Tätä pientä muunninta tässä, joka oli muovipussissa, tarvitset aina silloin, kun haluat tehdä sauman ilman yläsiepparia, esim. Kaksilankaisille saumoille. Sitten sinulla on koneöljyä. Ompelukoneiden ja overlockereiden koneöljy on erityisen kevyttuoksuista, hieman ohuempaa. Ja se virtaa juuri sinne, minne sen pitääkin, joten käytetään todella vain tätä etkä mitään muuta öljyä. Sitten sinulla on nämä lankarullien pysäyttimet, jotka laitat lankarullillesi aina silloin, kun ne ovat liian kevyitä ja on vaara, että ne hyppäävät ylös ompelun aikana. Sinulla on tässä jäteastia, jonka napsautat koneesi etuosaan, jotta kaikki jätteet ja leikkeet voivat lentää sinne. Lankarullaverkot, niitä tarvitset aina silloin, kun lankakartiosi on ehkä jo hieman tyhjempi tai hieman löyhästi kierretty. Ne ovat siellä pitämässä lankaa kartiolla, jotta se ei putoa ja ehkä jää kiinni kartiosi alapuolelta. Sitten meillä on tässä virtajohto ja jalkapoliin yhdistettynä. Suojahuppu, pölysuoja, jolla voit suojata koneesi pölyltä, kun et käytä sitä. Ja sitten koneesi mukana oli myös 5 pientä painijalkaa. Tämä tässä on piilo-ommelijalka. Sen vieressä paljettijalka. Kuminauhajalka. Harjajalka ja aivan reunassa rypytysjalka. Lisäksi koneesi mukana oli tarvikkeessa pieni paketti neuloja. Ja neulojen kysymyksellä aloitamme nyt ensimmäisenä. Toimituksen yhteydessä koneeseesi on asennettu kudottujen kankaiden neulat. Se tarkoittaa, että jos ensimmäinen projektisi on kudotusta kankaasta, voit jättää neulat paikoilleen ja voisit periaatteessa aloittaa ompelun heti. Mutta jos ensimmäinen projektisi on neuloksesta, sinun on vaihdettava silmukat, sinun on vaihdettava neulat. Miksi sinun pitäisi vaihtaa neulat, koska jos ompelet neulosta kudottujen kankaiden neuloilla, ompeleisiin tulee pieniä reikiä. Ja ajan mittaan viimeistään ensimmäisen tai toisen pesun jälkeen nämä reijät näkyvät hyvin selvästi. Ero kudottujen kankaiden ja neulosten neulojen välillä on kärjessä. Kudottujen kankaiden neulojen kärki on terävä, neulosten neulojen kärki on hieman pyöristetty, kuten neulonnassa silmukat yksinkertaisesti siirretään sivuun. Tämä tarkoittaa, että voit asettaa koneeseesi neulat, joita käytät myös ompelukoneessasi, sillä nyt paikoillaan olevat neulat ovat yleisneuloja. Jos haluat ommella ohutta silkkiä tai batistia tai organsaa, voisit käyttää koneessasi myös Microtex-neuloja. Mutta aina kun käytät neulosta, sinun on asetettava joko mukana tulevat HA-neulat tai sitten Jersey- tai Superstretch-neulat. Mitä eroa on HA-neuloilla ja Jersey-neuloilla? HA-neuloissa on yksinkertaisesti hieman suurempi silmä ja ne on siksi hieman helpompi pujottaa.
Lisäksi sinun on aina varmistettava riippumatta siitä, minkä projektin parissa työskentelet, että olet käyttänyt oikeaa neulankokoa, sillä väärä neulankoko voi myös pilata saumasi, aivan kuten väärä neulatyyppi. Jos koneessasi on väärä neulatyyppi ja väärä neulankoko projektia varten, voit käyttää konettasi niin hyvin kuin haluat, mutta et saa siistiä saumaa. Siksi kiinnitä huomiota typpiin ja kiinnitä huomiota kokoon. Mitä suurempi luku, sitä paksumpi neula on. Tämä tarkoittaa, että 70 neula on huomattavasti ohuempi kuin 90 neula. Viimeiseksi vielä lyhyesti neuloista. Jos käytät hyvin ohuita neuloja, esim. 70 Microtex Organzalle, silloin on suositeltavaa ommella koneella todella hitaasti, koska kone surisee hyvin nopeasti, ja jos ompelet hyvin nopeasti, neulat heiluvat hieman edestakaisin, ja silloin on hyvin suuri vaara, että neula katkeaa. Vaihdamme nyt neulat ennen langan pujottamista käytössä olevista kudottujen kankaiden neuloista mukana toimitettuihin HA80 neuloihin. Mutta ennen kuin teemme sen, katsotaan ensin, mihin kaikki napit, koukut ja vivut koneessasi oikeastaan ovat. Aloitamme asioista, jotka sinulla on täällä koneesi vasemmalla puolella. Täällä takana on differentiaalisi. Differentiaalilla ei tarkoiteta pientä varaosaa tai jotain, jonka mekaanikko voi asentaa ja irrottaa, vaan differentiaalilla tarkoitetaan mahdollisuutta antaa etukuljettimen ja takakuljettimen kulkea eri nopeuksilla. Differentiaali. Jos differentiaalisi on ykkösellä, sinulla on tasainen kuljetus, eli yhtä nopeasti kun kangas kuljetetaan etukuljettimella jalan alta taaksepäin, yhtä nopeasti se otetaan vastaan takana takakuljettimella. Mutta joskus käy niin, että kangas tulee ulos esimerkiksi aaltoilevana. Kankaat, jotka tulevat ulos aaltoilevina, mutta joiden ei pitäisi olla aaltoilevia, haluttaisiin pöydällä ollessaan oikeastaan hieman työntää yhteen ja litistää. Juuri tällaisiin tilanteisiin sinulla on differentiaali. Menet differentiaalin yläosaan ja mitä ylemmäs tulet, sitä enemmän kangastasi työnnetään yhteen. Tämä tarkoittaa, että aaltoilua vastustetaan jalan ja kuljettimen välissä ja kangas tulee ulos takaa täysin sileänä. Mitä ylemmäs täällä yläosaan menet, sitä voimakkaammin kangastasi työnnetään yhteen. Ja tästä seuraa jo, että voit rypyttää erinomaisesti differentiaalin asennossa 2. Täysin päinvastoin on, jos menet differentiaalin alaosaan. Joskus ommellaan näitä hyvin ohuita kankaita, silkkiä, organsaa ja batistia, ja ne tulevat ulos koneesta, ja ne näkyvät siinä, ja ne haluttaisiin oikeastaan hieman venyttää pituussuuntaan, koska ne ovat hieman rypistyneet kokoon. Sitä varten käytät differentiaalia ala-asennossa. Ala-asennossa kangastasi vedetään hieman taaksepäin ulos koneesta, sitä ikään kuin kiristetään jo koneen alla. Ja tulos, joka sitten lopulta tulee ulos takaa, on todella ihanan sileä. Tällä säädät tikin pituutta. Perussääntönä voit muistaa, että mitä karkeampi kangas on, sitä pidempi tikki saa olla, ja mitä hienompi kangas on, sitä lyhyempi tikki saa olla. Silkkiä ei ommeltaisi tiki pituudella 4, eikä farkkuja ommeltaisi tiki pituudella 1. Tässä näet esimerkin hyvin tiheällä tikin pituudella. Ja tässä sinulla on esimerkki hyvin pitkällä tikin pituudella. Tällä vivulla kytket veitsen päälle tai pois. Tässä se on kytketty päälle, siellä se on tasalla pistolevyn kanssa, eikä sitä käytetä. Kun kytket sen pois, se ei putoa heti alas, vaan sinun on painettava sitä sormella alaspäin. Kun kytket sen uudelleen päälle, se nousee automaattisesti seuraavassa tikissä, jonka ompelet. On vain hyvin harvoja tilanteita, joissa veitsi tulisi kääntää pois. Vaara, kun ommellaan ilman veistä, on aina se, että kangaspalasi on asetettu veitsen reunan yli. Ja mitä pidemmälle ehkä paksu kangas peittää veitsen reunan, varsinaisen leikkausreunan yli, sitä suurempi on vaara, että siepparit katkeavat, koska langan syöttö on mitoitettu niin, että se muodostaa siistin sauman leikkausreunasi ympärille. Jos nytin, kaikissa paksuissa kankaissa liian pitkälle oikealle, on todellakin vaara, että tarttujat menevät rikki.
Tässä edessä sinulla on tikinleveyspyöräsi. Tikinleveyspyörällä säädät veitsen leikkausreunan etäisyyttä asetettuihin neuloihisi. Käännä sitä oikealta vasemmalle ja vasemmalta oikealle, niin näet, kuinka veitsesi liikkuu neuloja kohti ja poispäin neuloista. Tässäkin suosittelisin perussääntönä, että mitä karkeampi kankaasi on, sitä leveämpi tikin saa olla. Ja mitä hienompi kangas, sitä kapeampi saa pistosi olla. Tässä näet esimerkin kapeasta saumasta ja tässä esimerkin leveästä saumasta. Tämä kaikki yhteenvetona tarkoittaisi, että voit ommella esimerkiksi farkkuja leveällä tikillä ja pitkällä tikillä. Kun taas silkkiä tai organsaa ompelet kapealla tikillä ja tiukemmalla tikillä. Katsotaan nyt hieman ylempänä koneen samalla puolella. Sitten meillä on tässä paininjalan nostin, jolla nostat ja lasket paininjalkaa. Ja meillä on tässä takana pieni nappi, ja kun paininjalkasi on ylhäällä, voit painaa nappia ja paininjalkasi putoaa alas. Tämä on täydellinen tapa irrottaa jalka. Itse asiassa pidän aina eniten siitä, että kaikki koneeni ovat paininjalka irrotettuna, koska silloin on paras näkyvyys neuloihin ja myös veitsen ympärille langoitusta pahtumaan ja lankojen kanssa ei tarvitse pujotella veitsen, jalan ja pistolevyn ympäri, vaan langat voi yksinkertaisesti asettaa sivuun, vetää taakse pois ja lopuksi kiinnittää jalan takaisin. Jos haluat nyt siirtää paininjalan sivun pois, vedät sen yksinkertaisesti vasemmalle. Jos haluat kiinnittää sen takaisin, tuot sen tähän eteen, asetat sen pienen tangon tarkasti jalan pidikkeen alle, lasket paininjalkasi alas ja se napsahtaa yleensä heti paikoilleen. Jos ei tee sitä, painat kerran tässä takana olevaa pientä nappia ja se napsahtaa heti paikoilleen. Ja viimeisenä meillä on tässä koneen sivulla vielä vapaavarsi, jota voit käyttää, jos et halua ommella taaksepäin, vaan haluat pysyä edessä ja vain työntää eteenpäin pienissä paloissa. Katsotaan nyt koneesi oikeaa puolta, niin löydämme sieltä 3 kohtaa, joihin voit vaikuttaa. Ensinnäkin tässä on virtakytkin ja sen takana virtajohto eli jalkapoljin. Gritznerin kohdalla on huomioitava, että heti kun kytket sen päälle, se alkaa ommella heti, kun astut jalkapolkimelle. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että jos vahingossa astut polkimelle, neulat alkavat liikkua, eli kone alkaa ommella. Siksi vinkki, aina kun vaihdat neuloja. Aina kun touhuat sormillasi täällä edessä neulojen kanssa, voi vain suositella, että sammutat koneen, sillä on todella suhteellisen helppoa vahingossa astua jalkakäynnistimelle. Etuluukku avattuna Gritzner ei voi alkaa ommella, sillä tässä sivulla on pieni turvakytkin ja kun luukku on auki, et voi saada konetta käyntiin jalkapolkimella. Lisäksi sinulla on tässä oikealla puolella jännityksen vapautusnappi. Ja kun alamme keskustella jännityksen vapautusnapista, olemme itse asiassa jo hieman lipsahtaneet langan jännityksen aiheeseen. Sillä langan jännitys toimii niin, että jos olet asettanut langan jännityksen 9, jännityslevysi painuvat hyvin voimakkaasti toisiaan vasten. Ota lanka, aseta se sormiesi väliin, paina hyvin voimakkaasti yhteen, vedä tästä edestä, niin huomaat, että langan vetäminen sormista pois on hyvin vaikeaa. Jännityksellä nollalevyt eivät ole täysin auki, jotta voit vetää langan pois, vaan ne koskettavat edelleen kevyesti toisiaan. Gritznerissä ei ole jännityksen vapautusta, kun nostat paininjalan ylös. Gritznerissä jännityksen vapautus tapahtuu vasta, kun painat tässä jännityksen vapautusnappia sisään. Vasta silloin jännityslevysi menevät kokonaan erilleen ja lanka voi luistaa väliin langoitettaessa tai langan voi yksinkertaisesti vetää pois purkaessa. Tämä tarkoittaa, että lankojasi on helpointa liikuttaa manuaalisesti, kun painat tätä nappia. Lisäksi oikealla puolellasi on tietysti myös käsipyöräsi, joka kääntyy sinua kohti koneen käydessä. Katsotaan nyt, mitä kaikkea löydät koneesi sisältä. Meillä on 2 kiinteästi asennettua tarttujaa. Toinen on ylätarttuja, se on tämä tässä. Sauman kulkiessa yläsieppari on joko neulalevyn yläpuolella tai sen vieressä, mutta se ei ole koskaan sen alla.
Tämä tässä on alasiepparisi. Alasieppari on sauman kulkiessa joko neulalevyn alla tai sen vieressä, mutta se ei ole koskaan sen yläpuolella. Miksi tämä on tarkalleen ottaen tärkeää tietää? Jossain vaiheessa ompeluelämääsi, luultavasti ennemmin kuin myöhemmin, tulet tilanteeseen, jossa sinun on säädettävä yksittäisiä lankoja uudelleen. Ja silloin on erittäin tärkeää, että tiedät tarkalleen, mikä lanka saumassasi tulee mistäkin. Onko se siepparilanka, onko se neulalanka, ja jos se on sieppari, onko se ylä- vai alasieppari? Mutta jos tiedät, että yläsiepparisi on aina ylhäällä ja alasiepparisi aina alhaalla, ja katsot neulojasi, neulasi menevät kankaaseen, ylä- ja alasieppari kietovat ne yhteen. Tulevat takaisin ylös, syöttäjä kuljettaa kangasta taaksepäin ja neulat pistävät jälleen sisään. Tämä tarkoittaa, että neulalankasi ovat aina päällä. Ja koska olemme juuri katsoneet, ja yläsieppari on aina ylhäällä tai neulalevyn vieressä, katsomme nyt tässä saumaa ja näemme tarkalleen, että toisin kuin tällä puolella on 2 neulalankaa, joten tämän täytyy olla yläpuolesi. Jos nyt tiedämme neulalankojen perusteella, mikä on yläpuolesi, on tietysti täysin loogista, että tämä tässä on yläsiepparisi ja tuo toinen alasiepparisi. Jos ompelet vain yhdellä neulalla, tämä voi muistaa myös toisella tavalla, sillä alasiepparis tekee sinulle kirjaimia. Joko itse. Sitten koneessasi on 2 terää. Toinen on liikkuva yläterä ja toinen liikkumaton alaterä. Yläterän liike liikkumatonta alaterää vasten alaspäin muodostaa eräänlaisen saksitoiminnon. Jos vahingossa ompelet neulan yli 90 pistetapauksista yläterääsi tulee pieni lovi eikä saumasi ole enää täysin siisti. Jos menee todella huonosti, myös alateräsi on vaihdettava. Siksi voi vain suositella, että vältät nuppineuloja overlockin kanssa niin kauan, kunnes olet täysin varma, ja käytät siihen asti klipsejä. Terän leveyttä, josta olemme jo puhuneet, säädät piston leveyden säätöpyörälläsi. Sitten sinulla on tässä edessä vielä sormesi. Sanon sitä itse asiassa mielelläni rullapäärmesormeksi tai pistonleveyssormeksi. Rullapäärmesormea säädät tällä pienellä valkoisella koukulla tässä. Kun olet N-asennossa, pistonleveyssormesi on käännetty eteenpäin. Kun siirryt R-asentoon, pistonleveyssormesi on vedetty taaksepäin. Mihin tarkalleen ottaen pistonleveyssormesi on? Kuvittele, että nämä tässä ovat 2 sieppariasi, yläsieppari, alasieppari, ja niiden välissä on pistonleveyssormesi. Koneesi antaa langan, ja eteenpäin työnnetyn pistonleveyssormen avulla saumasi stabiloituu ja voi asettua siististi reunan ympärille. Jos pistonleveyssormi vedetään nyt taaksepäin ja lisäisit hieman langan kireyttä, kangas voisi esimerkiksi vetäytyä reunan ympärille, koska saumasta puuttuu stabiloija. Tämä selittää myös, miksi tässä edessä on pieni R ja N. R tulee sanasta rollsaum rullapäärme. Ja aina kun haluat tehdä rullapäärmeen, vedät pistonleveyssormesi taaksepäin, jolloin yhdessä langankireyden lisäämisen kanssa kankaasi voidaan kääntää tai muodostaa käännetty rullapäärme. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, meillä on nyt tässä ylhäällä paininelan paine, jolla voit säätää, kuinka voimakkaasti jalkasi painaa kangasta ja kuinka kangas kuljetetaan yhdessä syöttäjän kanssa taaksepäin. Mitä karkeampi kankasi on, sitä voimakkaammin paininelan paine saa olla säädettynä, ja mitä pehmeämpi, hienompi ja herkempi kankasi on, sitä löysemmäksi voit sen tehdä. Lisäät sitä kääntämällä sitä myötäpäivään taaksepäin oikealle, ja kun käännät sitä vasemmalle vastapäivään, vähennät paininelan painetta. Tämän kaiken teorian jälkeen, joka on kuitenkin todella tärkeää, jotta pystyy selviytymään erilaisimmista materiaaleista, siirrymme nyt langojen pujotukseen. Pujotuksessa on erittäin tärkeää, että lankateline on ehdottomasti kokonaan ulos vedetty. Ja koska haluamme vaihtaa langat kerralla sekä myös neulat heti. Leikkaamme ensin langat poikki tästä edestä, esikiristyksen edestä. Tämä, mikä meillä on tässä edessä, sitä kutsutaan esikiristykseksi. Täällä takana tämä on esikiristyksesi, tässä sinulla on kiristyspyöräsi. Jotta saat nyt lankasi pois koneesta, on olemassa erilaisia mahdollisuuksia. Valitettavasti kuulen hyvin usein, että ompelijat saavat vinkin ommella tyhjää eli vain painaa kaasua.
Tämä kuitenkin tarkoittaa, että painijalkasi hankaa tyhjänä syöttäjää vasten. Ja mitä useammin se tekee niin, sitä enemmän pienet syöttäjän hampaat kaivautuvat jalkasi alaosaan ja jättävät siihen ajan myötä todella syviä uurteita, jotka voisivat tehdä jossain vaiheessa melko vaikeaksi, erityisesti hienojen kankaiden ompelun. Sitä en siis missään tapauksessa suosittelisi. Jotkut saavat myös vinkin, että paininjalan pitäisi olla ylhäällä ja että takaa pidetään vain lankaketjua kiinni ja painetaan sitten kaasua ja ikään kuin vedetään ketjua taaksepäin ulos. Myös tästä minulla on ollut kursseilla erittäin huonoja kokemuksia, koska naiset usein vain pitävät ketjua kiinni eivätkä vedä. Silloin kone ei liiku paikaltaan ja jäljellä on todellakin lähes ratkaisematon lankasotku. Siksi teen sen aina toisin. Avaat koniisi. Ja nyt muistamme, että Gritsnerissä ei ole langan kireyden vapautusta, kun nostat paininjalan ylös, vaan siinä on langan kireyden vapautus, kun painat tästä sivulla olevaa nappia. Otat siis pinsetit, painat tästä napista ja menet tästä suoraan kireyden taakse. Eli sinne, mistä langat tulevat ulos, tänne alas sinne menet ja vedät itsellesi siepparien molemmat langat eteen ja vedät ne tästä tässä pyöreässä kulussa. Vedät itsellesi sieltä neulojen molemmat langat eteen. Jos on kyse siitä, miten langan kireytesi ovat tässä, niin tässä on vasen neulasi, siinä oikea neulasi, tässä yläsieppari ja siinä alasieppari. Olemme siis ensin vetäneet molemmat siepparit koneesta ja sitten molemmat neulat. Nyt voit vain tarttua lankaketjusi tästä takaa. Ja jos et voi niin kuin minä nyt tässä vain vetää suoraan taaksepäin, niin otat käsipyöräsi. Eli jos sinulla on siellä vielä takertumaa, niin otat käsipyöräsi, käännät sitä eteenpäin ja niin pitkälle, kunnes neulasi ovat jo matkalla ylös. Sillä hetkellä, kun ne ovat jo matkalla ylös, käännät käsipyörää takaisin. Ja juuri ennen kuin neulat ovat aivan ylhäällä, voit vetää langat vain suoraan taaksepäin ulos. Joskus käy niin, että langat takertuvat vielä hieman ketjupisto-osiin. Sitten teet yksinkertaisesti saman uudelleen. Viimeistään toisen kerran jälkeen sinulla on kaikki langat käsissäsi ja voit vetää niitä helposti taaksepäin. Tärkeää on, että vedät ehdottomasti kello 12, etkä sivulle ulos. Se on aivan kuten peitetikkikoneessakin, aina vedetään kauniisti taaksepäin eikä koskaan vasemmalle. Jotta nyt vaihdat neulat, sen teemme nimittäin ennen kuin muutamme lankoja. Otamme ensin paininjalan pois, jotta näemme tässä edessä jalkaa selvästi paremmin. Sitten käännät käsipyöräsi niin, että siepparisi katoaa neulojen eteen ja sinulla on vapaa pääsy neuloihin. Sitten otat pienen siveltimesi, jossa on tässä sivulla reikä, ja työnnät sen itsellesi alhaalta neulaan. Sillä varmistat, että neulasi, kun olet ne kohta löysännyt, eivät katoa alas neulalevyyn. Ja sitten otat kuusiokolovaimesi ja irrotat ylhäältä neulasi. Ja samalla tavalla asetat neulat sitten myös takaisin. Sinun on varmistettava, että litteen kanta osoittaa sinusta poispäin, eli taaksepäin konetta kohti. Menet ensin alhaalta neulalevyyn neulan kanssa ja liikut sitten suoraan ylös. Samalla sinun on ehdottomasti varmistettava, että molemmat neulat ovat aivan ylhäällä. Teen sen mieluiten niin, että pidän sen jälkeen molempia neuloja sormilla vielä kiinni, löysään molempia hieman, työnnän ne aivan ylös ja sitten kiristän kunnolla. Nyt kun olemme tyhjentäneet koneen ja neulat on vaihdettu, pääsemme vihdoin langan pujotukseen. Otamme mukana tulilangat pois konista. Ja jos haluat työskennellä näiden aivan suurten overlock-kartioiden kanssa, voisit nyt vain asettaa ne ylös päälle, jättää nämä pienet hatut paikoilleen. Sillä hattujen kanssa suurilla kartioilla on todella hyvä pito. Mutta haluamme työskennellä pienempien kartioiden kanssa, ja jos asetat pienemmät kartiot näiden hattujen päälle, niin ne lepattavat edestakaisin, niillä ei ole lainkaan kunnollista pitoa. Siksi otamme niitä tuuttoja pois koneesta. Siinä näet heti jotain, mitä sinullekin tietysti tapahtuu kotona. Kun otat suuret kartiot pois, joskus käy niin, että nämä pidikkeet jäävät vain roikkumaan kartioihin. Jos ne eivät tule kunnolla ulos, työnnät vain pinseteillä ylhäältä sisään, ja sitten ne tulevat, ja sitten ne sinkoavat ulos alhaalta. Pienet kartiot asetat nyt vain sellaisenaan ilman pidikkeitä koneeseen. Ja koska työskentelemme nyt pienempien kartioiden kanssa, voit laittaa lankarullien pysäyttimet telineeseen ylhäältä.
Langat pujottaessasi sinun on varmistettava, että pujotat ensin yläsiepparin, sitten alasiepparin, sitten vasemman neulan ja sitten oikean neulan. Ensin lanka menee täällä edessä esijännitykseen. Sitten annat sen juosta täältä alas. Kun lanka tulee ulos täältä ylhäältä, voit periaatteessa suunnistaa pisteiden mukaan. Sinun on aina mentävä yläsiepparin langallasi vihreänsinisten pistemerkintöjen läpi. Se tarkoittaa tässä tapauksessa tietysti vain ylemmän läpi. Sitten vedät langan täältä ylhäältä yli. Ja menet sitten yläsiepparin läpi. Seuraavaksi tulee alasiepparisi. Myös alasiepparin on tietysti mentävä tänne taakse esijännitykseen. Juoksee sitten täältä ylhäältä läpi ja tulee ulos täältä alhaalta. Alasiepparin langallasi seuraat keltaisia merkintöjä. Se tarkoittaa, että menet ensin tänne sisään. Sitten sinulla on täällä molemmissa kohdissa keltaiset merkinnät. Täällä sinun on tietysti mentävä myös molempien alta läpi. Sitten menet täältä tämän telineen läpi. Ja sitten lankasi roikkuu täällä edessä. Saumurien alasieppareissa langan on, jos se haluaa mennä alasiepparin läpi, aina tultava takaa vasemmalta. On kaikenlaisia eri variantteja, myös koneita, joissa sinun on pujotettava lanka manuaalisesti tuonne taakse. Pujotat sen nyt täältä alasiepparin läpi. Pidät sitä täällä kiinni ja otat sen täältä ylhäältä ja pidät sitä täällä hieman sormella poissa tieltä. Se menee nyt täältä molempien koukkujen läpi, menee täältä ylhäältä läpi ja sitten suoraan silmään. Ja sitten otat sen ja laitat sen täältä yksinkertaisesti näiden kahden koukun taakse, sinne se kuuluu. Nyt sinulla voit täällä ylhäällä sormillasi kohdistaa pienen vedon. Menet tähän, otat tämän koukun, työnnät sen sormilla taaksepäin ja sitten alasiepparisi pysyy juuri siellä, missä sen pitääkin olla. Ja nyt näet myös, miksi otan mielelläni paininjalan pois langoittaessani, sillä voit nyt laittaa langan täältä yksinkertaisesti leikkurin taakse ja vetää sen vain taaksepäin pois. Ja sitten sinulla on molemmat siepparilankasi juuri siellä, missä haluatkin niiden olevan. Siepparilankojen jälkeen pujotamme nyt viimeiseksi vielä neulalangat. Aivan kuten siepparit, myös neulalangat roikkuvat täällä ylhäällä lankatelinessä ja aloitamme vasemmalla neulalangalla. Laitat langan täällä ylhäällä esijännitykseen. Menet täältä langan kiristyspyörän läpi. Menet tämän hopeisen koukun taakse täältä ylhäältä tämän telineen läpi. Ja lanka tulee sitten ulos neulalankojen kohdalla. Sitten laitat neulalankasi tähän tämän hopeisen klipsin taakse suoraan neulojen yläpuolelle ja pujotat sitten neulan silmän läpi. Oikean neulalangan pujotat samalla tavalla. Ylhäällä esijännityksen langan kiristyspyörän läpi, täältä hopeisen koukun läpi. Ja tästä eteenpäin molemmat neulalangat jakavat pujotusreittinsä. Hopeisen telineen yli sen takana ja sitten neulan silmään. Nyt olemme pujottaneet langat paininjalka ylhäällä, mutta emme ole kertaakaan painaneet langan kiristysvapautinta. Olen tottunut tekemään sen aina niin, että painan vapautinta lopussa. Sillä muuten en ehkä tiedä jokaisen yksittäisen langan jälkeen, olenko jo painanut vapautinta vai en. Siksi jätän sen kokonaan väliin. Kun olen pujottanut kaikki langat, otan kaikki langat takaa, painan vedän kaikista langoista samanaikaisesti. Sitten kaikki 4 lankaa liukuvat samanaikaisesti kiristyksiin, ja voi nyt olla varma, että kaikki langat ovat juuri siellä, missä niiden pitääkin olla. Nyt kiinnitämme vielä paininjalan. Suljemme kuniin, ja kiinnitämme jäteastian sen eteen. Jotta jäteastiasi napsahtaisi paikalleen yhtä kauniisti kuin minun. Otat astiasi, siinä on täällä edessä 2 sellaista pientä kohomaa. Ja ikään kuin vipuat sen niin koneen alle tai työnnät sen sivuttain niin koneen alle, ikään kuin haluaisit hieman nostaa konetta näillä 2 kohomalla. Sitten se napsahtaa aina juuri niin kuin pitääkin olla. Käytän sitä mielelläni myös pienten klipsieni laskutilana, jolloin tiedän aina, missä ne ovat. Kaikkien näiden selitysten jälkeen pääsemme vihdoin ensimmäiseen saumaamme. Mutta kaikki tämä teoria on yksinkertaisesti supertärkeää, koska markkinoilla on niin paljon erilaisia materiaaleja tarjolla. Ja sinulla on niin hieno kone,
jossa voit säätää niin monia asioita. Ja oikeastaan valmistella jokaisen kankaan oikein hyvin ja käsitellä jokaisen kankaan oikein hyvin, niin että ajan myötä kaikki yhteydet yksinkertaisesti sulkeutuvat yhä enemmän ja ymmärrät yhä enemmän, miksi sinun pitäisi käyttää tällä kankaalla mieluummin pidempää tikkiä ja jokaisella kankaalla ehkä mieluummin differentiaalia. Meillä on tässä ensin jersey, jota olemme käyttäneet myös neulojen kanssa. Neulojen. Koneeni asetukset ovat lankajännitysten osalta kaikki 4. Painingalkaani on alhaalla. Differentiaalini on 1, tikkini pituus 2, 5. Veitseni on tietysti kytketty päälle ja tikin leveys on 6. Miksi mainitsen erikseen päälle kytketyn veitsen? Koska jos olet välillä jossain vaiheessa valmis sauman kanssa, varmista aina, että aloitat uuden sauman veitsi ylhäällä. Tarvittaessa pyörität käsipyörää itseesi päin, kunnes veitsesi on aivan ylhäällä. Miksi? Koska asetat kankaan, asetat se veitsen taakse tai kankaat veitsen taakse. Sitten painat kaasua ja sillä hetkellä, kun aloitat ompelemisen, veitsesi leikkaa molempien kankaskerrosten läpi ja kangas kuljetetaan tasaisesti taakse. Näen valitettavasti hyvin usein, että naisilla on yhdentekevää, missä heidän veitsensä on. Eli molemmat kankaat osuvat jossain vaiheessa veitseen ja pahimmassa tapauksessa veitsesi on juuri alhaalla. Nyt kankaat tulevat veitselle. Veitsesi menee ylös ja mitä paksumpi kangas on, sitä suurempi on todennäköisyys, että veitsesi nostaa kangasta. Alempaa kangastasi työnnetään kuitenkin edelleen eteenpäin. Eli parhaassa tapauksessa sinulla on vain siirtymä. Pahimmassa tapauksessa ylempi kangaskerroksesi on taittunut. Siksi asetan kankaani tänne eteen, nostan paininjalkaa vain vähän ylös, työnnän jerseyni taakse veitsen alle ja voin nyt alkaa ommella. Lankaketjun ompeleminen ennen ompelun aloittamista ei ole missään nimessä tarpeen, koska sekin merkitsisi jälleen kerran sitä, että raaputat jalallasi alastomana syöttäjän yli. Siksi otan vain alkulankani, pidän niitä takana, täällä takana yksinkertaisesti ensimmäiset 2-3 tikkiä kiinni ja aloitan sitten ompelemisen. Ompelukoneella ompelemista. Ja nyt näkee jo, että minulla on aina nämä 2 sormea jalan korkeudella. Ja liikutan niitä, riippumatta siitä, mitä kangasta ompelen, paksuja tai ohuita kankaita, aina koneen mukana taaksepäin siinä nopeudessa, jolla kone ompelee. Et voi ottaa sormiasi sisään, koska jaloissa on edessä veitsisuoja. Eli voit säästää itsesi paininjalan paineen säätämiseltä, koska näillä 2 sormella, keskisormella ja nimettömällä yksinkertaisesti säädät, kuinka voimakkaasti kankaitasi työnnetään taaksepäin. Jos tottuu painamaan sormia oikein tässä sivussa kankaalle ja ompelemaan taaksepäin samassa nopeudessa, saat aina supertuloksen. Ompelukoneella ompelemista. Ja sitten saumasi tulee ulos koneesta tällaisena. Sauma ei ole hyvä, mutta ei se oikein huonokaan ole. Huomioitavaa on, että se on ihanan tasainen, mutta huomioitavaa on myös, että se on hyvin tiukka. Eli jos saumasi tulee ulos näin tiukkana, sinun pitäisi ehdottomasti ensin pidentää tikin pituutta, jotta etäisyys täältä tuonne vähän pitenee. Erittäin hienoa on, että meillä ei ole ylhäällä ollenkaan silmukoiden ylityksiä. Huonoa on, että se on niin aaltoileva. Ja juuri tästä aaltoilevuudesta puhumme nyt, olemme nimittäin päätyneet differentiaalin syvimpiin syövereihin. Aiemmin kun raapaisimme differentiaalia, sanoin, että differentiaali on vastuussa syöttäjiesi differentioiduista nopeuksista. Ompelimme 1. Eli yhtä nopeasti kun kangas työnnettiin eteenpäin ja kuljetettiin mukana, yhtä nopeasti se otettiin myös takaisin ulos. Jos menisimme nyt differentiaalin yläosaan, takimainen syöttäjä ei työntäisi kangasta aivan yhtä nopeasti taaksepäin, kun se työnnetään eteenpäin. Mikä tarkoittaa, että kangastasi työnnetään kokoon ja aalto tasoitetaan. Ompelukoneella ompelemista. Ja mitä me tässä nyt näemme on täysin tasainen, superupea sauma. Pistot ovat hieman kauempana toisistaan, koska olemme lisänneet piston pituutta.
ja meillä ei ole enää lainkaan aaltoilua, koska olemme säätäneet differentiaalisyötön ylemmälle alueelle. Ja avattuna sauma näyttää tältä. Haluan vielä hetken pysähtyä tämän sauman äärelle kanssasi, ennen kuin käymme läpi muita mahdollisia ongelmia, kuten liian löysä alalankain, liian kireä neula ja vastaavat asiat. Ja ennen kuin puhumme muista saumoista. Sillä minulla on nyt tässä koneessani 4 Ackermannin Overlock-lankaa. Ackermannin Overlock-langat, 120-luvun langat ovat melkein hieman pöyheät, kuten pöyheä lanka. Jos tekisimme saman sauman aivan tavallisella Overlock-langalla, joka on hieman ohuempaa, silloin sinulla on tietysti jo ensimmäisessä saumassamme alkuperäisellä piston pituudella paljon kauempana toisistaan olevia pistoja kuin minulla tässä oli, koska lankasi on ohuempaa. Siksi sinun on ehdottomasti kiinnitettävä siihen huomiota, ja siksi en myöskään ole yleismaailmallisten sääntöjen tai lausuntojen, kuten tee se aina näin ja näin, ystävä. Sinun on kiinnitettävä huomiota siihen, kuinka paksu lankasi on. Mitä paksumpi lankasi on, sitä pidemmän piston sinun on valittava, mutta se riippuu tietysti siitä, minkä sauman teet. Koska rullasauman haluat olla suhteellisen tiheä, aivan tavallinen nelilankainen Overlock-sauma ei niinkään. Katsotaanpa nyt vaikutusta saumakuvaan, jos lankajännityksesi ei ole oikea. Meillä on tässä saumakuva, jossa alalankain on aivan liian löysä. Näkee, tässä ovat neulalangat, alalankain vedetään selvästi ylälankaimen puolelle. Se tarkoittaa, että alalankaimella ei ole oikeastaan lainkaan jännitystä, tässä tapauksessa todellakin 0, ja ylälankain vetää sen yläpuolelle. Tässä esimerkissä meillä on aivan liian kireä alalankain. Alalankain vetää ylälankaimen reunan ympäri, ja meillä on alalankaimesta oikeastaan vain hyvin vähän lankaa. Alalankain oli tässä tapauksessa säädetty 9, ja tässäkin näkee hyvin selvästi, että niin korkean alalankaimen jännityksen vuoksi vasen neulasi vedetään kunnolla alapuolelle. Alalankain oli tässä tapauksessa säädetty 9. Jos ylälankaimen jännitys ei ole oikea, alalankain vetää sen reunan ympäri, kuten tässä. Ja jos ylälankaimen jännitys on liian kireä, se vetää alalankaimen ylös. Katsotaanpa nyt vielä neulan vääriä lankajännityksiä. Näin näemme tässä selvästi liian löysän oikean neulan, mikä tunnistetaan siitä, että se muodostaa silmukoita alapuolelle alalankaimen kohdalle. Liian kireä oikea neula, aivan kuten liian kireä vasen neula, muodostaa helposti pieniä laskoksia yksittäisten neulojen väliin, eli neulalangat vetäytyvät melkein hieman yhteen ja kangas yrittää nousta niiden välistä. Liian löysän vasemman neulan tunnistaa hyvin selvästi siitä, että kun avaat kankaan, näet neulalangat. Neulalangat, jotka ovat liian kireitä, kaivautuvat aina kunnolla syvälle kankaaseen. Tässä olen nyt tehnyt sinulle esimerkin, jossa paininjalka on ylhäällä, eli olen syöttänyt kankaan käsin avatun paininjalan alta. Näkee, että pistot ovat suhteellisen epätasaisen pituisia ja ylä- ja alalankain eivät ole oikein paikoillaan. Se tarkoittaa, että et ole oikeastaan ommellut oikealla lankajännityksellä. Käyttöohjeessasi sivulla 28-29 löydät lisää mahdollisia virheitä lankajännityksessä. Tässä olen ommellut sinulle uudelleen sivun 29 keskeltä tuloksen. Ratkaisuna tässä lukee lisää ylälankaimen jännitystä tai löysää alalankaimen jännitystä. Mutta se on aina kysymys siitä, mikä on nykyinen jännityksesi. Se tarkoittaa, että jos sinulla on tällainen saumakuva kuin tässä, olen nyt ommellut vasen oikea neula 4, ylälankain 4, alalankain 25. Näkee, että alalankain tulee ylös, silloin tässä tilanteessa tällä saumatuloksella siis hieman lisäisin alalankaimen jännitystä. Se on aina kysymys siitä, mikä on saumatuloksesi ja millä jännityksillä olet juuri ommellut. Viime kädessä voimme käsitellä lankajännityksen aihetta vielä koko päivän. Emme tietenkään halua sitä, haluamme katsoa lisää konetta ja mitä saumoja se meille tarjoaa. Curl-videoissa eri aiheissa käsittelen lankajännityksen aihetta yhä uudelleen ja uudelleen, koska lankajännityksen aihe on yksinkertaisesti jotain, minkä kanssa joudut tekemisiin koko ompeluaikasi ajan. Toisaalta.
Mitä helpommin hallitset sen, sitä helpompaa sinun on tietysti myös säätää konettasi kysymättä, kirjoittamatta tai tarkistamatta mistään. Yhtä asiaa haluan kuitenkin vielä katsoa tässä kanssasi. Ja meillä on tässä tämä saumakuva, puhuimme ongelmasta jo aiemmin. Mutta tässä kohdassa sauma on vielä huonompi kuin tuolla edessä. Mitä siinä tapahtui? Minullahan on tässä koneessani lankarullan pysäyttimet. Nämä lankarullan pysäyttimet tässä yläsepparissa, siihen lankani todella takertui. Sitä voi vain tapahtua, koska langat purkautuvat hyvin eri tavoin. Ja siinäkin olemme taas alueella, jossa yleistyksiä ei oikeastaan ole olemassa. Joskus on hyvä käyttää pysäyttimiä samoin kuin verkkoja ja joskus on parempi jättää ne pois. Olen nyt ottanut ne pois yläsiepparistani ja alasepparistani. Katsotaanpa nyt siis eteenpäin koneen muihin saumoihin. Tähän mennessä olemme käyttäneet ommelleet nelilankaista overlock-saumaa ja sitä kutsutaan myös huolittelusaumaksi. Olet ehkä jo lukenut, että huolittelusaumalla ommellaan neuloskankaita yhteen. Se tarkoittaa, että aina kun haluat ommella villapaidan tai paidan tai hupparin tai mitä tahansa jerseystä, collegekankaasta, fleetsestä, French terrystä eli neuloskankaasta, silloin käytät nelilankaista overlock-saumaa. Se pitää kankaasi koossa ja on silti joustava. Jos nyt otamme yhden neulan pois, meillä on ensin huolittelusauma, nimittäin niin kauan kuin ylä- ja alasieppari ovat tasaisessa jännityksessä. Se tarkoittaa, että niin kauan kuin langat kietoutuvat juuri terän reunaan, meillä on tasainen overlock-sauma. Sitä kutsutaan myös mielellään huolittelusaumaksi, sillä huolittelisit kudottua kangasta. Kudottuun kankaaseen tarvitset yleisneuloja. Se tarkoittaa, että jos nyt ottaisit molemmat neulasi pois ja asettaisit vain oikean neulan takaisin yleisneulaksi, voisit sillä huolitella hienompaa, kudottua kangasta ommellaksesi sen jälkeen vielä ompelukoneella yhteen. Jos asetat vasemman neulasi yleisneulaksi ja jätät oikean pois, voisit sillä huolitella karkeampia materiaaleja, kuten esimerkiksi farkkua tai kanvasta. Otan nyt molemmat HA-neulani pois, asetan oikean neulan takaisin yleisneulaksi ja sitten huolittelemme kerran kevyempää kudottua kangasta. Tällä hetkellä tarpeettoman vasemman neulan langan olen ottanut pois koneesta, jotta se ei voi sotkeutua ylhäällä lankatelinessä muiden lankojen kanssa ompellessani. Jätän differentiaalisyötön tasaiseen syöttöön. Piston pituuden asetan 3. Piston leveyden noin 5,5 ja terän jätän tietysti kytketyksi päälle. Lankajännitykseni ovat kaikki 4 sekä molemmissa sieppareissa että oikeassa neulassa. Näet, että saumani kietoutuminen on tässä ylhäällä juuri reunassa. Siepparit ovat kauniisti litteinä, alasieppari on alhaalla ja yläsieppari ylhäällä. Katsotaan seuraavaksi saumoista rullasaumaa. Olemmehan asettaneet oikean neulan ja oikea neula on rullasaumaan juuri oikea. Näen joskus kursseilla, että naiset jättävät vasemman neulan koneeseen mukavuussyistä. Tulos, kun vasen neula on paikallaan, mutta ei langotettu, on selvästi huonompi kuin jos otat vasemman neulan, koska et sitä juuri tarvitse yksinkertaisesti pois koneesta. Ompelemme differentiaalisyötöllä 0,7. Se tarkoittaa, että takasyöttäjä on hieman nopeampi. Ensin ompelemme puuvillaa, josta tulee sen ansiosta kauniin napakkaa. Jos ompelisit differentiaalisyötöllä tasaisella syötöllä, eli tässä ykkösellä voisi käydä niin, että se vetäytyy hieman kokoon.
Piston pituuden teimme hyvin pieneksi, hyvin lyhyeksi, hyvin tiheät pistot peräkkäin. Terämme on tietysti kytketty päälle ja leveytemme on kapea. Se tarkoittaa, että terämme on lähellä neulaa ja meillä on kaunis kapea sauma. Rullasaumaa käytetään aina siellä, missä halutaan kaunis koristeellinen viimeistelyreuna. Rullasauman juju on siinä, että alasiepparin jännitystä lisätään ja alasiepppari vetää yläsiepparin reunan ympäri. Se tarkoittaa, että lankoihisi sinun on ehdottomasti asetettava yläsiepparin se lanka, jonka haluat pääasiassa näkyvän rullasaumassasi, koska alasieppari vetää yläsiepparin reunan ympäri. Siksi sinun on tietysti myös lisättävä alasiepparin jännitystä. Minulla se on nyt 6. Lisäksi rullasaumaan on tärkeää, että vedät tässä edessä pistonleveyden muodostajan taaksepäin. Se tarkoittaa, että siirryt enmeida stä normaalista ompelusta rullasauma-asetukseen. Tämä tarkoittaa, että stabilisaattorisi ei ole enää saumassasi ja näin ollen yhdessä kohonneen alalankakiristyksen kanssa kangasreunasi kääntyy ympäri. Käännetty rullapärme on oikea nimi sille, mitä haluamme tehdä. Pidämme luonnollisesti koko sauman ajan tikileveyskielet sisään vedettyinä. Näen myös aina silloin tällöin, että niin sanotun overlock-simpukka päärmeen tekemiseksi tikileveyskielet vedetään joskus vähän eteen, taakse, eteen, taakse, eteen. Tämä ei ole tekniikka, josta Kritzner 788 erityisesti pitää. Tässä voi käydä hyvin helposti niin, että tikinleveyskielet katkeavat, eikä tämä ole missään tapauksessa takuutapaus. Ompelemme nyt ensin puuvillaa ja katsomme sen jälkeen jerseytä. Pidämme asetukset samana molemmissa kankaissa. Jersen kohdalla näemme nyt tässä, että lanka ei tule ulos kunnolla aaltoilevana. Jos haluat aaltoilevan rullapäärmeen, siis sellaisen, joka on oikein kauniisti heiluva, silloin monissa koneissa, muun muassa juuri Kritzner 788, ei riitä, että laittaa differentiaali vain ala-alueelle. Vaikka se vetääkin sitä takaa jo vähän ulos, se ei riitä. Siksi ompelen, jos haluan aaltoilevan rullapäärmeen niin, että vedän kangastani edestä vähän. Overlockilla sinun on vain ehdottomasti huomioitava, että jos vedät manuaalisesti edestä, sinun on myös täältä takaa ohjattava kangasta koneesta läpi. Toisin sanoen, vedät edestä ja vedät takaa ja olet näin periaatteessa pidentänyt ompelureunaasi ja ohjaat kangasta tätä pidennettyä reunaa pitkin paininjalan alta läpi. Jälkeenpäin sen on aaltoiltava, koska olet laittanut pidennetylle reunallesi paljon enemmän lankaa, kuin reunasi olisi oikeasti ollut pitkä, eikä tämä lanka tiedä, minne sen pitäisi mennä, ja asettuu siksi kauniiksi aalloiksi. Jos vedät vain edestä etkä takaa, on vaara, että neulasi katkeaa. Ja sitten meillä on tässä tulosjerseyssä luonnollisesti jerseen neulalla. Tässä edessä näkee, että päärme aaltoilee selvästi vähemmän kuin täällä takana. Tämä johtuu siitä, että tässä edessä on kohta, jossa olen vain venyttänyt differentiaalilla, ja täällä takana, jossa olen sitten myös vetänyt manuaalisesti. Ja tässä on vielä kerran rullapäärme puuvillalla, näkee, että se ei kutistu yhtään, se on täysin sileä. Tämä johtuu yksinkertaisesti siitä, että puuvillalle on täysin riittävää, ettei se kutistu, kun differentiaalilla menee ihan vähän alaspäin. Rullapäärmeistä on yksinkertaisesti valtavasti sanottavaa ja on valtavasti erilaisia tilanteita. Ensinnäkin sen voi tehdä hyvin erilaisiin materiaaleihin alkaen paksummasta jerseystä aina ihan ohueen organsaan asti. Sitten on niin, että sen voi ommella myös hyvin erilaisilla langoilla, ihan paksusta, ihan ohueen, siis oikein paksusta koristelangasta aina kirjontalankaan asti. Sen voi ommella 2- ja myös kolmilankaisena,
Mutta voi myös olla, että tamattomia ongelmia ilmenee, kuten pieniä nyppyjä, jotka sieltä pilkistävät, tai lapsesi ehkä vetää aina tästä hihasta, ja koko rullapäärme venyy. Myös se, miten suljet rullapäärmeen pyöreänä, sen jälkeen kun olet jo sulkenut hihan, on tietysti aiheena. Siksi olen kuvannut kokonaisen videon vain rullapäärmeestä, toinen on parhaillaan suunnitteilla, ja jos haluat katsoa niitä, löydät ne Curly7 Tutorials välilehdeltä. Viimeisenä saumana katsomme nyt laakasaumaa. Ensin keskustelemme siitä, mitä laakasauma oikeastaan on. Se ommellaan aina yhdellä neulalla. Ja sitä voi käyttää sekä päättelynä että yhdistävänä saumana ja myös pelkkänä koristesaumana. Katsotaan kuitenkin ensin, mitä se oikeastaan on. Kuvittele, että sinulla on tässä saumasi ja kämmenteni korkeudella on neulasi. Toisin sanoen, siepparit asettuvat sen ympärille ulkopuolelle. Laakasauma kutsutaan laakasaumaksi, koska se vedetään ompelun jälkeen auki. Toisin sanoen, kiinnitä huomiota kämmeniini. Vedät sauman jälkeenpäin auki, ja sinulla on sitten joko toisella puolella tikapistit, tai toisella puolella siepparit tai sieppari, joka asettaa täysin sileän sauman päällekkäin. Toisin sanoen, laakasaumaa kutsutaan laakasaumaksi, koska siinä ei ole missään kohdassa mitään ylöspäin nousevaa saumanvaraa. Voit ommella laakasauman sekä 2 että 3 langalla. Sitä ei ole mainittu käyttöohjeessasi. Koska sinulla kuitenkin on mukana tulevien tarvikkeiden joukossa pieni konvertteri, tämä apusieppari, puhumme nyt juuri siitä laakasauman yhteydessä. Tämä tarkoittaa, että leikkaamme ensin oikean neulan, oikean neulalangan ja yläsiepparin. Vedämme sen siististi pois koneesta. Paininjalka on pois. Ja sitten vaihdamme ensin neulan ja siirrämme sen oikealta puolelta vasemmalle puolelle. Itse pidän flatlock-saumasta kovasti, kun se on erityisen leveä. Voisi kuitenkin teknisesti ommella se myös oikealla neulalla. Kun nyt siirrytään uudelleen langoitukseen, alasiepparisi, jonka jätimme langoitetuksi emmekä leikanneet poikki, on siis edelleen koneessa. Voit ottaa yläsiepparin langan pois ja vasemman neulalankasi eli neulalankasi asetat sen neulan kartiolle, jonka olet asettanut paikalleen. Tämä tarkoittaa, että olemmehan asettaneet vasemman neulan. Siksi asetamme luonnollisesti myös kartiomme vasemman neulalangan paikalle. Konverterin asennamme heti. Ensin langoitamme sen, mikä nyt on koneessa. Sillä neulaa et voi vain viedä normaalin kireyden läpi, muistammehan, miten flatlock-sauma ommellaan, haluamme nimittäin vetää sen auki. Jotta voit vetää sen auki, tarvitset kauniin löysän neulalangan. Ja haluamme itse asiassa täsmälleen päinvastaista kuin mitä haluamme normaalissa overlock-saumassa. Sillä normaalissa overlock-saumassa ei missään tapauksessa haluta nähdä vasenta neulalankaa. Mutta jos vasen neulalankamme on tässä liian kireellä, et voi vetää saumaasi auki. Nyt on joskus niin, että kun asetat Kritzner 788, kireyden nollaan se on joskus myös todella hyvin löysä. Useimmissa koneissa siinä on kuitenkin aina tietty jäännöskireys. Sinun pitäisi tässä sivulla pystyä painamaan langankireyden vapautuspainiketta jatkuvasti, jotta lankasi liukuu ongelmitta koko ajan vain löysästi neulan langankireyden säätöpyörän läpi. Se ei tietenkään onnistu. Siksi olen aina yksinkertaisten ratkaisujen ystävä. Otat palan teippiä ja liimaat sen ylhäältä kireytesi kireyskanavan yli. Niin, että neulalanka menee nyt tässä ylhäällä esijännitykseen. Sitten kulkee tästä teipin yli. Sitten aivan normaalisti tässä alhaalla hopeisen pidikkeen taakse ja jatkaa normaalia reittiä neulan silmään asti. Seuraavaksi asennamme konverterin. Toisessa kulmassa siinä on pieni kohouma, sen täytyy mennä takaa yläsiepparin reikään. Tämä tarkoittaa, että kampeat sen tähän pieneen kapeaan rakoon. Sen täytyy pilkistää hieman takaa ulos. Sitten painat etuosan taaksepäin niin, että se napsahtaa takaa reikään. Sinun täytyy varmistaa, että se on todella reiässä eikä jää sen alle. Jotta voit myöhemmin irrottaa konverterin, painat etuosaa kevyesti taaksepäin, kampeat sen sitten ylös ja eteenpäin ulos.
Asetamme kankaamme oikeat puolet vastakkain, koska haluamme nähdä tikapistosauman eli pinkin langan oikealla puolella. Vasemman neulan kireydet meillä on 0 kireyttä auki vetämistä varten. Kulkeehan se teipin yli ja alasiepparissa meillä on kireys 5. Yläsiepparia ei käytetä, siellä meillä on konverteri. Ja muut asetukset, differentiaali meillä on tasaisessa syötössä. Piston pituus aivan hieman yli 3. Piston leveys hieman yli 5. Ja leikkuri on tietenkin kytketty päälle. Kytketty päälle tarkoittaa, että se on mukana. Ja mitä sitten otamme koneesta, näyttää tältä. Ja kun vedämme sen auki, ilmestyy tässä neulalankamme. Se näyttää oikealta puolelta tältä. Ja vasemmalta puolelta se näyttää tältä. Tietenkin voit ommella flatlock-sauman myös 3 langalla, aina silloin kun sen pitäisi ehkä olla ihan pienen vähän kestävämpää. Voit ommella flatlock-sauman myös vain oikealla neulalla, jos sen pitäisi olla selvästi kapeampi. Ja voit käyttää sitä sekä ohuemmissa kankaissa että paksummissa. On todella paljon asioita, joita voit tehdä flatlock-saumalla. Voit esimerkiksi ommella sillä nauhoja tai pitsiä. Tietenkin voit ottaa myös koristelankoja neulaan, kuten tässä esimerkiksi Madeira numero 12. Voit käyttää sitä raglan saumana tai voit käyttää sitä myös kanttauksiin, jos sinulla ei ole peitettikkikonetta tai kanttaukset eivät onnistu peitetikkikoneellasi. Nämä kaikki erilaiset vaihtoehdot taas ylittäisivät tämän videon puitteet. Sen takia tein 2 erilaista videota. Toinen on litteen sauman perusteet, siinä käsitellään vain koneen säätötekniikkaa. Eri kankaiden erilaista käsittelyä siihen liittyen, miten sinun täytyy säätää koneesi. Ja toisessa videossa litteen sauman käyttöalueet käsitellään vain kaikkia erilaisia variaatioita, mitä paininjalkaa siihen tarvitset tietyn tuloksen saavuttamiseksi. Tämä vie meidät suoraan seuraavaan aiheeseemme, sillä nyt siirrymme paininjalkoihin. Pujotamme koneen uudelleen nelilankaiseen overlock-saumaan ja aloitamme piilo-ommelijalalla. Piilo-ompelen ompelu ei itse asiassa ole lainkaan vaikeaa. Otkutyyriin se ommellaan mielellään käsin, sillä piilohelmassa on kyse siitä, että käänne eli helma ommellaan niin kiinni, ettei lanka, jolla se ommellaan kiinni, näy oikealla puolella. Overlockilla tekemisen etu on siinä, että ompelet yhteen ja samalla huolittelet käänteen. Overlockilla tekemisen vaikeus on siinä, että sinun täytyy varmistaa, ettet vasemmalla neulalla lävistä kaikkia kangaskerroksia, sillä muuten lankasi näkyy oikealla puolella. Kun ompelen piilohelman, taitan helman ensin valmiiksi, mittaan sen, taitan sen. Ja kun nyt viet sen overlockiin, asetat sen periaatteessa samalla tavalla, näin alkuperäinen käänne on taitettu, sitten taitat sen näin ylöspäin ja sitten otat koko käänteen ja viet sen näin overlockiin. Juuri tässä, missä nyt on taitos, on ompelureunasi ja juuri tähän ylös haluamme kohta tehdä huolittelusaumamme. Nyt on kyse siitä, että ihannetapauksessa vain aivan pieni pala tästä taitoksesta osuu vasempaan neulaan. Ja juuri tähän piilo-ommelijalkamme on avuksi. Paininjalassasi on tässä tämä ruuvi. Kun löysäät tämän ruuvin, voit siirtää koko tämän etuohjaimen veitsesi luo ja pois veitsestäsi. Mitä kauemmas se on siirretty veitsestäsi, sitä lähempänä se on tietysti siellä takana neulaa. Sillä tässä edessä meillä on tämä reuna ja tätä reunaa vasten työnnät taitettua helmaasi. Se, mitä haluamme huolitella, kulkee tässä tämän paininjalan alla. Olen nyt siis löysännyt ruuvini, koska jalkaa voi käyttää myös moniin muihin asioihin, mutta piilo-ompeleen tekemiseksi siirrän sen niin pitkälle kuin mahdollista sivuun. Ja kiristän ruuvin uudelleen. Sitten kangas tulee siihen, näet tässä on helman saumanvarasi, jonka veitsi nyt leikkaa, johon siis ylä- ja alagreifer sekä oikea neula laskeutuvat.
Ja vasen neulasi, sen näkee tästä asennosta hieman paremmin, on ikään kuin täsmälleen jatkuvassa linjassa käänteen kanssa. Jos kankaasi on hieman ohuempi, voit siirtää ohjantasi hieman enemmän oikealle. Olen nyt vetänyt sen aivan vasemmalle, koska kangas on niin paksua, se puristuu nyt jalan ja transportöörin väliin taakse. Venyy, kun se on ikään kuin neulojen alla, taas hieman oikealle ja tarttuu sitten juuri vasempaan neulaan. On erittäin tärkeää, että työnnät nyt tässä näillä 2 sormella kangastasi eteenpäin. Koska se lepää nyt vain tässä aivan pienellä alueella. Se lepää kuten aina siellä edessä avoimen veitsen alla. Mutta jos et nyt työnnä sitä tässä hieman taaksepäin, painijalkasi ei saa siitä kunnolla otetta. Näin käy tietysti todella helposti. Sinun täytyy olla varovainen, että pysyt todella tässä ohjaamessa. Välillä sinun täytyy tietysti ehdottomasti tarkistaa, oletko todella ommellut käänteesi kiinni. Tarkistat sen yrittämällä vetää sauman varaa ja käännettä erilleen, sen täytyy tietysti pitää. Ja kun katsomme oikealle puolelle, eli taitamme kaiken auki, silloin neulalankaa saa näkyä mahdollisimman vähän. Ihan tapauksessa ei yhtään. Olen nyt tarkoituksella ottanut vasempaan neulalankaan valkoista, jotta tikit näkyisivät, jos ne näkyisivät, ja se on todella osunut aivan tarkasti, mitään ei näy. Yhden asian haluan nyt vielä nostaa lyhyesti esiin, ja se on, että huomasin sen vasta leikatessani lähikuvaa tietokoneella. Vain yksi syy, miksi monet rakastavat curlin videoita niin paljon. Tässä on pieni reikä. Ja tämä pieni reikä johtuu 100% siitä, että olen ilmeisesti, kun vaihdoin neulani stretch-nuloihin tai jersey-nuloihin, ottanut jostain väärän, eli vasen neula on ehdottomasti universaalneula. Koska yleisneulat tekevät reikiä joustaviin kankaisiin. Tässä ne ovat. Nyt voisi tietysti kysyä, miksi siinä oli yleisneuloja, ihan yksinkertaisesti siksi, että ompelin juuri tasosauman lopussa teille nopeasti tämän esimerkin, ja se on kudottua kangasta. Mutta jos katsomme nyt piiluon meltamme, näemme, että meillä on tässä todellakin piilosauma. Ja täällä sisäpuolella se on ommeltu kiinni ja voi irrottaa sitä. Tässä tämä on todella kunnolla kiinni. Tältä piilonpeleen pitäisi näyttää. Katsotaan seuraavaksi kuminauhapuristinta, jota kutsutaan silloin tällöin myös kuminauhajalaksi. Kuminauhapuristimen etu on, että voit ommella joustavan nauhan täysin tasaisella venymällä. Ja se on erittäin hyödyllistä, jos haluat ommella leggingsit. Sinun ei tarvitse ommella sillä ainoastaan kuminauhaa, mutta voit ommella kuminauhaa kaikissa leveyksissä. Voit kuitenkin tietysti käyttää myös framilastic-nauhaa. Minulla on tässä läpinäkyvää elastista nauhaa, framilastic-nauhaa, toinen sana olisi framilon. Ennen kuin viemme sen koneeseen, katsotaan ensin, miten jalka on rakennettu, jotta tiedät tarkalleen, miten osa toimii. Meillä on tässä jalassa ruuvi. Tällä ruuvilla säädät, kuinka voimakas telan paine on tähän alempaan levyyn. Juuri siihen syötät kohta joustavan nauhasi. Jos tela painaa voimakkaasti alempaa levyä, et voi oikeastaan nostaa telaa ollenkaan. Kyllä, jos kuminauhasi olisi nyt välissä, sitä pidäteltäisiin erittäin voimakkaasti, ja sillä olisi siten erittäin voimakas venymä. Mitä vähemmän telasi painaa levyäsi, sitä vähemmän voimakas on venymäsi. Jotta voimme nyt syöttää kuminauhan sinne, löysäämme ruuvia riittävästi. Sinun on kuitenkin varottava, ettet vahingossa kierrä sitä kokonaan ulos jalasta. Sitten otat kuminauhasi tai nauhasi, jolla haluat venyttää, ja asetat sen niin tasaisesti sen alle. Voi olla ihan tässä oikealla reunassa, mutta asetat sen alle ja tärkeää on, että täältä takaa näkyy vielä riittävästi nauhaa. Se auttaa sinua kohta asettelussa. Nyt nostat jalan ylös ja työnnät vain tästä edestä sivulta kuminauhasi jalkaan.
Tässä on tärkeää, että nauhasi on ehdottomasti ihan tähän reunaan asti, ja jos katsomme sitä nyt alhaalta, näet, että alempi reunasi on ehdottomasti sen alla. Sitten kiristämme ruuvia hieman. Voit tietysti tehdä sen myös pyöreässä suljetussa tilassa, jos olet siis jo sulkenut kuminauhasi saumaksi. Mutta katsotaan sitä nyt ensin, miten se tehdään avoimena. Sinun on varmistettava, että kuminauhasi pysyy tietysti ehdottomasti jalkasi alla. Ja joskus käy niin, että jalkasi ei napsahda paikalleen, kun lasket painijalan alas. Sitten painat täällä takana olevaa nappia, nyt se teki sen heti. Mutta voi käydä niin, että ensimmäisellä kerralla joudut painamaan jalkaa tai pidikettä hieman jalan päälle. Sitten nostat painijalkasi kerran ylös ja tarkistat, nouseeko kuminauhajalkasi tai kuminauhapuristimesi mukana. Ja asettelet nyt nauhasi kunnolla suoraan jalan alle niin, että se päättyy oikealla tasaisesti jalan kanssa. Ja lasket ensin jalkasi alas. Sitten asetat kankaasi oikea puoli alaspäin ja työnnät sen nyt sivulta jalan alle. Se tarkoittaa, että nosta painin jalka kuminauha tässä edessä. Se on tietysti hieman vaikeampaa tällaisella leveällä kuminauhalla kuin kapealla kuminauhalla. Se tarkoittaa, että kangas on tietysti työnnettävä kunnolla jalan alle ja molempien on päätyttävä siististi oikealla reunassa. Ompelen tällaisen mielelläni leikkurin kanssa. Se tarkoittaa, että en anna kankaani leikkautua, vaan ompelen niin, että ohjaan kangasta ikään kuin leikkurin sisäreunaa pitkin. Muuten aloitus pitäisi tehdä toisin, jotta et ompele vinoon kankaaseesi. Ja sitten säädät ruuviasi, eli asetat, kuinka voimakkaan venymän haluat. Jotta saat oikean venymän projektiisi, voi vain suositella, että ompelet muutaman 10x10 tai 10 cm pituisen palan ja aina eri venymällä, jotta voit testata tarkalleen, kuinka paljon kuminauhaa tarvitset päästäksesi lopulta oikeaan mittaan. Ja sitten ettei oikeastaan mitään muuta kuin painat kaasua. Kone on langotettu nelilankaisella overlock-saumalla, kaikki langankireydet ovat 4. Minun ei tarvitse nyt tietysti vetää kankaasta tai kuminauhasta. Mutta se mitä mielelläni teen on, että otan kuminauhani tuolta takaa, pidän siitä kiinni ja tarkistan, että se todella kulkee myös taaksepäin. Koska kuminauhaa venytetään enemmän tai vähemmän ommellessa, olen tietysti asettanut tikin pituudeksi 4. Koska tikit ovat joka tapauksessa heti hyvin tiheät, koska sitä venytetään, se palautuu ommellessa ja silloin minulla on hyvin tiheä tikin pituus. Nyt tässä huomaa, että kun alan ommella telani painaa niin paljon kuminauhaa, että kuminauha ei oikein halua mennä läpi. Siksi on erittäin tärkeää, että keskität huomiosi siihen, että kuminauhasi pysyy tuolla oikealla sivulla reunassa. Tarvittaessa vedät sitä vähän tuohon suuntaan, siis vain reunasta. Ja sinun on tietysti samalla kiinnitettävä huomiota kankaaseesi, että sekin pysyy tasaisesti reunassa. That is to say, exaggeratedly speaking, you saw like this. Tässä esimerkissä on siis niin, että tietenkin tummansininen kangas on ollut alhaalla ja rypyttävän oikealle ylhäällä. Tässä esimerkissä on siis niin, että tietenkin tummansininen kangas on ollut alhaalla, näyttää tältä tietenkin ylhäällä näyttää tältä. Ensinnäkin molempien kerrosten on tartuttava kuminauhan ja kankaan. Ensinnäkin molempien kerrosten on tartuttava kuminauhan ja kankaan. Ensinnäkin molempien kerrosten on tartuttava kuminauhan ja kankaan. Nyt voin aloittaa ompelemisen tästä. Ja nyt voin aloittaa ompelemisen tästä. Ja nyt voin aloittaa ompelemisen tästä. Ja tulos näyttää sisäpuolelta tältä. Ja tulos näyttää sisäpuolelta tältä. Ja tulos näyttää sisäpuolelta tältä. Kangas oli tietenkin nurja puoli ylöspäin. Kangas oli tietenkin nurja puoli ylöspäin. Kangas oli tietenkin nurja puoli ylöspäin. Näyttää tältä. Ja toiselta puolelta se näyttää tältä. Ja toiselta puolelta se näyttää tältä. Ja jos venytät sitä nyt. Ja jos venytät sitä nyt. Ja jos venytät sitä nyt.
niin voisit vielä peittää sen uudelleen ja sinulla on sitten ihanan leveä leggingsien vyötärökaitale. Niin voisit vielä peittää sen uudelleen ja sinulla on sitten ihanan leveä leggingsien vyötärökaitale. Niin voisit vielä peittää sen uudelleen ja sinulla on sitten ihanan leveä leggingsien vyötärökaitale. Seuraava tekniikka, jota tarkastelemme, on rypyttäminen overlockilla. Seuraava tekniikka, jota tarkastelemme, on rypyttäminen overlockilla. Seuraava tekniikka, jota tarkastelemme, on rypyttämisen etu on tietenkin selvästi siinä, että ommelet ja huolittelet samalla kertaa. Overlockilla rypyttämisen etu on tietenkin selvästi siinä, että ommelet ja huolittelet samalla kertaa. Overlockilla rypyttämisen etu on tietenkin selvästi siinä, että ommelet ja huolittelet samalla kertaa. Näemme tässä alalankasilunkan sauman, loogisesti ne ovat ymuotoisia. Näemme tässä alalankasilunkan sauman, loogisesti ne ovat ymuotoisia. Näemme tässä alalankasilunkan sauman, loogisesti ne ovat ymuotoisia. Ja näemme tässä ylälankasilunkan ja sitten myös neulalangat. Ja näemme tässä ylälankasilunkan ja sitten myös neulalangat. Olemme ommelleet kudotun kankaan yhdeksi. Olemme ommelleet kudotun kankaan yhdeksi. Olemme ommelleet kudotun kankaan yhdeksi. Miten saat sitten overlockpään ilman purkautuvia silmukoita? Mikä on erityisen tärkeää? Miten saat sitten overlockpään ilman purkautuvia silmukoita? Mikä on erityisen tärkeää? Miten saat sitten overlockpään ilman purkautuvia silmukoita? Mikä on erityisen tärkeää? Kun esimerkiksi ompelet kauluksen. Olen selittänyt tämän hyvin tarkasti videossa paremmin ompelu overlockilla. Olen selittänyt tämän hyvin tarkasti videossa paremmin ompelu overlockilla. Sieltä löytyy myös joitain muita ompelutekniikoita. Sieltä löytyy myös joitain muita ompelutekniikoita overlockilla. Kuten esimerkiksi rullapäämellä joitain muita ompelutekniikoita overlockilla. Kuten esimerkiksi rullapäämellä siistit ulkokulmat musliinilinoihin. Kuten esimerkiksi siistin rullapäämellä lopetuksen liinan pään siistit sisäkulmat ja paljon muuta. Kuten esimerkiksi siistin rullapäämellä lopetuksen liinan pään siistit sisäkulmat ja paljon muuta. Kuten esimerkiksi siistin rullapäämellä lopetuksen liinan pään siistit sisäkulmat ja paljon muuta. Tärkeää on, että annat veitsesi ehdottomasti aina kulkea mukana. Tärkeää on, että annat veitsesi ehdottomasti aina kulkea mukana. Tärkeää on, että annat veitsesi ehdottomasti aina kulkea mukana. Sillä jos menet veitsen oikealle puolelle, eli tavallaan veitsen leikkauskohdan yli oikealle pois sillä jos menet veitsen oikealle puolelle. Eli tavallaan veitsen leikkauskohdan yli oikealle pois sillä jos menet veitsen oikealle puolelle. Ei tavallaan veitsen leikkauskohdan yli oikealle pois. Että rikot lankasilukkasi. Silloin vaarana on, että rikot lankasilukkasi. Annat siis veitsesi ehdottomasti aina kulkea mukana. Annat siis veitsesi ehdottomasti aina kulkea mukana. Rypyttämiseen on tässä veitsesi ehdottomasti aina kulkea rypytysjalka ja rypytysjalat. Rypyttämiseen on tässä tai rypyttämistä varten on tässä tämä rypytysjalka ja rypytysjalat. Rypyttämiseen on tässä tai rypyttämistä varten on tässä tämä rypytysjalka tai pikemminkin erottuvat siten, että ne koostuvat kahdesta kerroksesta. Soveltuvat tai pikemminkin erottuvat siten, että ne koostuvat kahdesta kerroksesta. Kerroksen, jonka rypytät ohjaat tästä aivan alhaalta tämän levyn ja syöttäjän välistä. Kerroksen, jonka rypytät ohjaat tästä aivan alhaalta tämän levyn ja syöttäjän välistä. Kerroksen, jonka rypytät ohjaat tästä aivan alhaalta tämän levyn ja syöttäjän välistä. Ja kerros, jota ei pidä rypyttää, joka siis pysyy sileenä. Ja kerros, jota ei pidä rypyttää, joka siis pysyy sileenä. Ja kerros, jota ei pidä rypyttää, joka siis pysyy sileenä. Tule tänne ylös jalkaan eikä taallaan kosketa syöttäjäämme lainkaan. Tule tänne ylös jalkaan eikä taallaan kosketa syöttäjäämme lainkaan. Tule tänne ylös jalkaan eikä tavallaan kosketa syöttäjäämme lainkaan. Tässä esimerkissä on siis niin, että tietenkin tummansininen kangas on ollut alhaalla ja rypyttämätön kangas on ylhäällä. Ja kankaat ovat tietenkin oikeat puolet vastakkain. Sillä haluat tietenkin saumasi olevan sisäpuolella. Koneen asetuksista olemme langoittaneet nelilankaisen overlock-sauman. Lankankiröydet on lisätty neuloissa ja vähennetty lankasilmukoissa. Ja meidän puolellamme meillä on hyvin leveä pisto. Meillä on hyvin pitkä pisto. Veitsemme on tietenkin kytketty päälle ja differentiaalimme on kakkosessa. Mitä differentiaali kakkosessa tarkalleen tarkoittaa? Takan takasyöttäjä on tavallaan vain puolet nopeampi kuin etumainen ja kankaat työnnetään maksimaalisen voimakkaasti yhteen. Voit säätää rypytysvoimakkuuttasi tarkalleen kahdella komponentilla koneessa. Niin, että toisaalta asettamalla pistonpituutesi pienemmäksi tai viemällä differentiaalisi hieman alemmas. Eli 1, 8. Aan tai Ö 1, 5, en. Eli 1, 8, Aan tai Ö 1, 5. Mitä enemmän siirryt tasaiseen syöttöön, sitä vähemmän voimakas rypytyksesi on. Voit kuitenkin vaikuttaa rypytykseesi myös kolmannella komponentilla tai olla vaikuttamatta. Sillä mitä paksumpi kangas on, sitä huonommin se reagoi syöttäjään tai differentiaaliin. Jos sinulla on siis paksu kangas, et voi rypyttää sitä kovin huonosti, koska se ei reagoi differentiaaliin juuri lainkaan. Ja jos sinulla on hyvin ohut kangas, kuten puuvilla tai batisti tai organsa, voit rypyttää sen aivan ihanasti. Jalka on hieman hankala kiinnittää koneeseen, koska se on suhteellisen korkea. Sinun täytyy siis painaa sitä ihan vähän alaspäin, laskea sitten paininjalka alas ja antaa sen napsahtaa tähän pieneen kielekkeeseen. Alemman sinisen kankaan on tietysti oltava pidempi kuin ylemmän kankaan. Jotta kankaat eivät luista jalkasi alta, kun päästät kankaasta hetkeksi irti. Käännä käsipyörää ihan vähän itseäsi kohti, kunnes neulat ovat kiinnittäneet kankaan. Ja sitten sinun ei tarvitse tehdä muuta kuin ohjata kankaitasi niin, että ne kulkevat tasaisesti terän vieressä. Jos tulet vähän oikealle, se ei ole paha, koska ne kulkevat sitten terän alle.
Ja näin kankaat tulevat ulos koneestasi. Tietysti on tapoja rypyttää kiinteitä pituuksia kiinteisiin pituuksiin. Jaat sitten sekä helmisi että röyhelösi tasaisiin osiin, etkä voi sitten työskennellä differentiaalilla yhtä voimakkaasti. Tai teet muutamia ompelukokeita testataksesi tarkasti, kuinka voimakkaasti kyseinen kankaasi reagoi tikin pituuden ja differentiaalin asetuksiin. Toinen hieno tekniikka, jonka voit tehdä overlockillasi, on paspelointi. Paspelilla tarkoitetaan kankaassa olevaa kohoumaa, joka yleensä erottuu hieman värillään, joskus sen on tarkoitus tuoda myös hieman ryhtiä. Etu kun paspeloit overlockilla on se, että voit valmistaa joustavan paspelin. Se tarkoittaa, että voit käyttää sitä esimerkiksi hihan alaosan paspelointiin. Voit ottaa sen myös mukaan kauluksen yläreunan jakoon, voit ottaa sen mukaan hupun etureunaan ja niin edelleen. On monia mahdollisuuksia, missä voit käyttää paspelia. Voit tietysti valmistaa paspeleita itse, voit paspeloida myös kulman ympäri, voit sulkea myös pyöreästi ja niin edelleen. Olen tehnyt kokonaisen paspelivideon, jossa käsitellään vain tällaisia asioita. Nyt tässä näytän sinulle joka tapauksessa, miten voit käyttää paspelijalkaasi. Paspelijalkasi erikoisuus sijaitsee, kuten usein, takapuolella. Takapuolella meillä on nimittäin ura, ja tämän uran läpi paspelisi kulkee kohta. Jos haluat paspeloida, tarvitset ehdottomasti jalan, jossa on tämä ura. Ura kuljettaa paspelisi. Jos paspeloisit jalalla ilman tätä uraa, sileä pohja lepäisi paspelisi päällä ja oikealla ja vasemmalla jalka roikkuisi ilmassa, mikä puolestaan tarkoittaa, että sinulla on erittäin huono tai olematon kuljetus taaksepäin. Kone on säädetty differentiaalilla tasaiseen kuljetukseen. Tikin pituuteni on suhteellisen pitkä 3–4. Tikin leveyteni on myös suhteellisen leveä, koska emme halua leikata paspelin saumavaraa. Sen on ehdottomasti kuljettava siististi läpi. Ja siihen tarvitsemme tietysti riittävästi tilaa samalla, emme tietenkään halua nähdä vasenta neulalankaa missään tapauksessa, kun paspeli on avattu. Terämme on kytketty päälle. Koneemme on langoitettu nelilankaisella overlock-ompeleella ja kaikki langan kireydet ovat 4. Kiinnität jalan koneeseen. Sitten asetat ensimmäisen kangaskerroksen nurjapuoli alaspäin, oikea puoli tulee ylöspäin. Kangas on tietysti terän alla. Tämän kankaan päälle tulee paspeli. Paspelin saumavara on oikealle päin ja osuu ihannetapauksessa sisäpuolella terään. Ja sitten tulee toinen kangaskerros oikea puoli alaspäin paspelin ja ensimmäisen kankaan päälle. Se tarkoittaa, että molemmat kankaat ovat oikeat puolet vastakkain ja paspeli on täsmälleen keskellä. Tärkeää tässä on, että paspelisi työntyy hieman ulos jalan takaa. Sillä jos koneesi ei kuljeta kaikkia 3 kerrosta taaksepäin heti ensimmäisestä tikistä lähtien, pitämällä paspelista kiinni jalan takana sinulla on mahdollisuus auttaa ensimmäisiä tikkejä manuaalisesti hieman taaksepäin. Lisäksi käytät tietysti aina vasenta keski- ja nimetöntä sormesi kaikkien kerrosten tasaiseen kuljettamiseen taaksepäin. Ja tältä tulos sitten näyttää. Videon lopuksi otan sinut vielä syvälle omaan maailmaani. Aiomme tarkastella helmi- ja paljettipaininjalkaa. Ja tässä maailmassa, johon sinut vien, ei ole enää vakiintuneita sääntöjä.
Tässä maailmassa ei ole enää ennalta määrättyjä langan kireyksiä eikä mitään, missä asiat olisivat niin kuin niiden yleensä kuuluu olla. Maailmassa on todellakin vain mielessä oleva suunnitelma siitä, miltä asioiden pitäisi lopulta näyttää, ja tekninen laite, saumuri, joka toimii toiminnoillaan juuri niin kuin sen kuuluu. Se tarkoittaa, että katomme helmi ja paljetti paininjalkaa. Ja tämä paininjalka asetti minut todellakin suuren ongelman eteen, koska en millään voinut päättää, minkä kaikista tekniikoista näytän sinulle, jotka teet helmi ja paljetti paininjalalla, sillä tällä paininjalalla meillä ei ole vain valittavana erilaisia saumoja, esim. Rullapäärme, huolittelusauma, letkasauma, vasen neula, oikea neula, kaksilankainen, kolmilankainen, vaan meillä on myös suuri valikoima erilaisia nauhoja. Aloitin siis ensin ja asetin koneen kolmilankaiseen letkasaumaan. Tämä on se sauma, jota emme äsken tarkastelleet. Olen näyttänyt sinulle asetukset ylhäällä. Tärkeää tässä on, että jos otat tämän asetuksen käyttöön, otat myös langat käyttöön juuri samalla paksuudella. Minulla oli vasemmassa neulassa kirjontalanka. Minulla oli yläsiepparissa Madeira numero 12 ja alasiepparissa minulla oli tässä Serafil. Serafil on erittäin ohut silkkilanka tai polyesterilanka, jota käytetään erityisesti saumurissa silkin, organsan, batistin ja kaikkien näiden ohuiden kankaiden ompeluun. Voit käyttää sitä myös aivan erinomaisesti alalankana, jos sinulla on kirjontakone. Olen tehnyt sitä vuosia, toimii erinomaisesti. Jos sinulla ei ole ulkoista lankarullatelinettä, asetat sen tähän saumurillesi, menet täältä ylhäältä telineen läpi, asetat kirjontakoneesi sen viereen, tulet sitten täältä ylhäältä yli, menet kirjontakoneesi puolaimen läpi ja puolaat sen sitten itsellesi. Puolana toimii todella erinomaisesti. Minulla on se asetuksissa, jotka näet ylhäällä, alasiepparissa ja lopputulos on tämä sauma. Tässä näkee aivan tarkasti, mikä lanka on missäkin. Tässä on vasen neulalankani, tässä on tietysti yläsiepparini ja tässä aivan kevyesti reunassa on alasiepparini. Sitten, koska haluamme tarkastella helmi- ja paljetti paininjalkaa, olen päästänyt paljettinauhaa sen läpi. Se näyttää jo hienolta, mutta langan ollessa liian paksua, paljetista näkyy vain vähän. Ei siis ole mitään, ainakaan tähän ja tälle päivälle. Sen jälkeen korvasin paksun Madeira koristelangan kirjontalangalla, joka tässäkin nyt lukee. Ja olen päästänyt tämän nauhan tässä sellaisen satiinilahjanauhan painijalan läpi. Näytti hyvältä, mutta ei täydelliseltä, koska minulla on tässä sivulla aivan liikaa tilaa, josta kangas näkyy läpi. Sen jälkeen siirsin neulani oikeaan kohtaan, eli vasemmalta pois, oikealle sisään. Tein saman vielä kerran ja saavutin sen jälkeen tämän sauman tässä. Se miellytti minua jo melko paljon, mutta näytti jotenkin vähän liian yksinkertaiselta. Sen jälkeen säädin koneen rullapäärmeeseen. Ja koska olin aiemmin letkasaumassa, jätin Tesafilm-teippini yksinkertaisesti sinne, missä se oli, nimittäin tässä oikean neulan kohdalle ja säädin vain molemmat siepparini rullapäärmeeseen. Se tarkoittaa, että asetin tämän helmikaitaleen erittäin löysällä oikealla neulalangalla. Ja sen näkee tietysti myös täällä alhaalla, koska meillä on tässä ikään kuin siksakkuvio. Jos haluat tehdä jotain tällaista ja haluat, että helmikaitaleesi todella roikkuu kokonaan alaspäin, sinun on annettava neulallesi hieman kireyttä. Mielestäni hyvä, mutta ei miellyttänyt minua riittävästi. Haluan ommella kanssasi nyt tässä paljettinauhan viimeistelyksi jerseen reunaan niin, että kokonaisuus on poimutettu. Se tarkoittaa, että asetat oikean neulasi paikalleen. Sitten säädät koneesi aivan samoin kuin minulla on nyt tässä. Tosin minulla ei ole oikeassa neulassa kireyttä. Tesafilm-teippini on siinä vielä kiinni ja lanka kulkee sen yli. Vedät tikinleveyslevysi taakse, haluammehan tehdä rullapäärmeen. Ja asetuksesi tässä sivulla ovat differentiaalisyöttö 0,7, jotta kaikki venyy kauniisti. Vedämme kuitenkin edelleen jerseytä. Sitten säädin aivan pitkän tikin. Viimeistään silloin huomaat, että emme ole enää lainkaan konventioissa.
Koska ompelemme kyllä rullapäärmeen sisään vedetyllä ommeleveyskielletillä, mutta ompelemme silti pitkällä tikillä, koska emme halua puhkaista paljettiamme, se putoaisi sitten pois. Terä on joka tapauksessa kytketty pois päältä. Koska muuten se osuisi alhaalta vasten jalkaa, et voi ommella helmi- ja paljettialalla, jos terä on kytketty päälle. Ja ommeleveitemme on säädetty rullapäärmeelle. Helmi- ja paljettialan erikoisuus on, että siinä on tällainen ura, ja tämän uran läpi voit kuljettaa kaikenlaisia nauhoja. Se tarkoittaa, että riippumatta siitä, onko sinulla paljettinauhaa vai helminauhaa vai jokin satiininauha, kaikki tai kengännauha tai jotain muuta, voit kuljettaa kaiken tämän nauhan läpi. Asetat jalan koneeseen, viet paljettinauhasi aukon läpi. Ja vipuat sen jalan takaosan alle ja laitat sen eteen uraasi. Sitten asetat kankaasi oikea puoli ylöspäin. Ja teet ensin 1-2 varovaista tikkiä. Sinun täytyy varmistaa, että kankaasi päättyy joka tapauksessa tähän sivulle jalan kanssa. Ensimmäisten 2-3 varovaisen tikin tarkoitus on, että haluat tarttua kankaaseesi langoilla. Niin. Nyt olemme sisällä. Nyt kangas on yhdistetty helminauhaan. Nyt otat helminauhasi takaa ja minulla on tässä 2 sormen välissä. Minulla on nyt kankaani ja 2 sormen läpi annan paljettinauhan kulkea. Menen nyt tähän vähän lähemmäs ja vedän jerseytä näin pitkäksi, lasken sen alas ja sinun täytyy tulla täältä alhaalta. Tärkeää on, että otat kankaasi takaa pois. Et saa repiä, mutta sinun täytyy ottaa se vastaan pienellä vedolla. Musiikki. Musiikki. Tällaisella paljettinauhalla on aina 2 puolta. Asetat sen tietysti niin, että oikea puoli katsoo ylöspäin. Eli niin, ettei tätä saumaa näy, mutta voisit tietysti myös kaikki omakuosia. Musiikki. Musiikki. Ennen kuin tulemme nyt loppuun, näytän sinulle vielä nopeasti, miten pidät koneesi puhtaana. Sillä mitä paremmin pidät sen puhtaana ja mitä useammin öljyät sitä silloin tällöin, sitä pidempään sinulla on iloa siitä. Irrotat jäteastian, avaat koneen. Sitten ruuvaat pistolevyn irti ja siinä on tärkeää, että ruuvaat todella vain tämän ruuvin irti etkä sitä pientä, joka on sen vieressä. Otat koko pistolevyn pois ja harjaat sisätilan pienellä harjalla. Otat kaiken pölyn pois. Kun pöly on poissa, mutta todella vasta kun se on poissa, laitat pienen pisaran öljyä tähän yläsiepparin kohtaan. Sen jälkeen voit sulkea koneen ja laittaa jäteastian takaisin paikalleen ja jatkaa heti ompelua. Toivottavasti sinulla oli paljon hauskaa ja opit paljon uutta. Ei vain koneestasi, vaan ehkä myös itse ompelusta. Curlin Facebook-sivulla näytän aina mielelläni muita tekniikoita, uusia työstötapoja, erilaisia lankoja ja jotenkin kaiken overlockin ja coverin ympäriltä. Myös kotisivujen blogissa on aina silloin tällöin uutisia luettavana. Ja jos haluat olla aina ihan eturintamassa mukana, niin olisin erittäin iloinen, jos tilaat uutiskirjeen, löydät sanomalehteä pitelevän naisen edestä suoraan etusivulta. Samoin etusivulta löydät täältä ylhäältä kategorian Freebies. Ja Freebies-kohdasta löydät aina silloin tällöin ilmaisen videon lisäksi myös tämän. Voit lisätä sen €0 ostoskorin kautta suoraan tilillesi.
Videotilisi löydät täältä kohdasta Minun Curly. Videosi tietysti kategoriasta videokirjastot ja omat videot. Ja etuna videoissa, jotka ovat täällä, on se, että voit hypätä luvusta lukuun, eikä sinun tarvitse aina selata koko videota läpi, jos tarvitset tiettyä aihetta. Napsautat vain aihetta ja päädyt videossa juuri siihen, mikä sinua juuri nyt kiinnostaa. Ovat varustaneet ja minä henkilökohtaisesti sanon myös kiitos Kritzner-yritykselle, että he luottivat minuun tämän videon tekemisessä. Toivotan sinulle paljon iloa ompeluun, hyvää onnistumista ja joo, ehkä nähdään joskus uudelleen. Nähdään pian. Moi!